lunta sisällä. No kuka sen nyt auki on mennyt? Niin, kukahan siellä runkkaa? No, nyt on kyllä. No, Do something. Pakitetaan se tohon, mutta... Näyttää kuin hienosti se on tuolla kasassa. Kun Olli meni se sinne jysäyttää. Minä sen Onks tää vähän valahtanut eteenpäin tää? Tää lukossa. Ei sovi, ei kato kiinni. Mitä vittu? Mitä sille on käynyt? Mitä täällä on nää vitun pieni väli tossa? No. Onko se pudonnut sieltä hei? Ai joo! Mä en akkoa keväämmällä. Jokainen. Kui pitkiä klippejä te haluatte? Vitun pitkiä kuin Jamppa editoi. Kai tää on auki. Avaa nyt tämmönen luukku. No pitäisköhän nämä lumet putsata tosta nyt pois, kun ne on kaikki sisällä? Niinhän. Miksei tää nyt aukee? No voi No se on jäässä. Hankis Citroen. Pitääkö se avata täältä sisällä? Flexaa se pelti. Anna vittu se oli titit saatana. Saatko sitä niskuteltua vähän tosta tiivistä? Aika hiljasta. No ei se enää jää. Kato. Mitä Sauli muuta? Paska vai? Pistä sopivasti. Sopivasti. No niin, siellä Olli laittaa bensaa, että saadaan. Jos oli bensa vaan loppu. Tänne pikkusen. No ei, laita nyt vaan reippaasti. Vähän et jätät jämät pohjalla. Jätä jämät! Jätä jämät. Onko meikäläinen perjantai jätä viinapullon kanssa? No, ei kun pitääkin olla. Eiköhän sitä nyt siellä No on siellä jonkun verran. Muuta kuin tulta perä. No, pitäisikö sitä kokeilla, starttaako se? Lupaa. Anna pumpun pyöriä hetki, niin lähtee ilma pois. Kohta sitä sakku tyhjä. Siitä. Anna hetki olla. Noniin. Nyt. Jokohan sitä uskaltaisi. Suutu jo. Kasvu. No. Luuleeko, että mä painan? Kyllä se kohta lähtee. Kyllä se kohta lähtee. Näyttää, mutta kun akku taas kotiin. Älä nyt sit kato, seuraa niitä lämpöjä. Pakita heti tohon. Myöntäkääs vähän!
Otetaan se nyt ihan ekana vittuun sieltä. Otanko vähän paineen? Lähteeköhän kompurat? Siellä on kyllä vähän hiljasta. Meinaatko? Koitas hölskyttää sitä Mobil 1, että onko sinne paisuntasäiliöön niin paljon. Tää on tyhjä. Pitäisikin olla. Siis on vuotanut jostain muualta. Noniin. Silmät kiinni. Tuossa juoksee kuvaajan jänissä! Hyvin! Oikeella, vielä! Sinne. Hyvin! Oikeella! Vielä! Messin jopa jo ja vielä katsoa. Häntä heilukoon nyt mukaan. Sinne se meni. Lingon asukki. Siinä menee jäljet. Se meni tonne ulos. Niin mä näin kyllä kun se meni tonne, mutta ei se varmaan kameralle näkynyt, mutta tonne mä näin ite kun se meni tonne. Se lähti vauhdilla. Sinne meni lingon asukki. Onko se käsille hyökännyt vittu paska saatana? Tuokaas joku minä mä vähän sörkin sen paskaa vittuun. Juu, tuolta se lähti ja tonne se meni. Se on nyt minimi yläpuolella. Pistäis melkein tuo toista nyt. Se on nyt minimissä. No ei ihmekään, kun on kiehottanut. Jos se rupee heti nostelemaan lämpöjä siellä liikaa, niin... Missä se on? Otas nyt ihan pikkasen vaan. Tossa on ihan, se on yli maksimi jo. Tuli aina maksimit. Kattelit liian alhaalta. Niin katsoin. No en tiedä, että joku pienemmällenkin tuossa pihassa. Niin ei tarvitse sitten tieltä hinata sitä pois. Totta. Ja kun meillä on nyt hyvät hinausautot. Missäs ne on? Tuolla alla. Tosi alhaalla. Puolessa välissä melkein. No siellä on varmaan kato ollut ilmoa. Niin no se on kyllä totta. No, pitäisikö lisätä? More please. Lisää ja uutta. Mut siis, ei, siis puolessa välissä tota aluetta se on kuitenkin. Niin, Ei no, No, mutta eikö se pannaan. mennyt maksimiin kun sä tota... Juu, oli. Se on varmaan ilmannut itteensä. Mä uudestaan kitti Kato lumettua, kato. Meni aika läheltä. No meni joo. Pitäisikö katsoa tilanne välillä? Vittu tää on kyllä saatana niin raskalainen keksintö. Tulee taas täällä läpi. Vittu tää on kyllä niin ranska. Aika läheltä sitten. No mä yritin. Huomattiin. Ei, kyllä se tulee jostain muualta nyt kun sieltä kannen alta, eiks tuu? Mut voi olla vielä sitä vanhaakin. Niin, no kyllä, kun eihän se on kuiva. Niin. Mut siis äsken kun mä löin auton käyntiin, niin lämmöt laski heti normaaliin. Totta kai kun siellä oli syylarissä kylmää Niin, vettä niin. mikä meni. Oi vittu. Hyvä. Tossa on kyllä se hinaaminen. Niin on. Sitä työntäminen. Niin. Ei vittu. Ei kai se meni Juho Pajan pihaan. Mutta se ei putakaan sitä kamoja tonne. No niin. Bensakannut ja metallit siellä vittu risteyksessä.
näy edes. Nyt nousee. No niin, nyt nousee. Vielä vähän. Stop. Nyt on maksimi taas. Laskeekohan se pinta siellä nyt vielä? Toiset syö öljyä, toiset jäädytystä. Keittelyä. Se ampuu. Oho! Ainakin toimii tuo startin jäädytys. Se on tullut tosta noin korkin läpi. Siellä ei jossain muualla, niin Mikko. Siinä saatana ainakaan mikään letku oo paskana, mutta voihan se edelleen jäässä olla. Tossa jossain. Seuraava operaatio onkin sitten... Jaa, en tiedä. Tän ei hyötyy kattoo. Ota vähän pakkia. Se on vähän niinku siinä eikä minien perseessä. Se on vähän niinku siinä eikä minien perseessä. Se on vähän niinku siinä eikä minien perseessä. Taas ilmille sieltä, niin Olisikohan se vaan luukku? Olkaa se luukkukin ja ovet lukkoon. Noin, pistää vielä ovet lukkoon.